Nuoret talouskurut Tuukka Tuomikoski, miten talouskuruksi tullaan? Pitkäjänteisellä yhteiskunnallisista asioista kiinnostumisella ja lehdistön ja muiden medioiden seuraamisella. Miten saataisiin muutkin suomalaiset nuoret kiinnostumaan taloudesta samalla lailla kuin sinä? Ehdottomasti pitäisi lisätä talousopetuksen painoarvoa yläasteella ja sikin, että sitä lisättäisiin ala-asteella. Että varhain kun tuodaan ilmi, että talousasiat on tärkeitä elämässä, niin sitä todennäköisemmin enemmän ihmisiä kiinnostuu talousasioista. Että mä koen, että turhan myöhään aletaan puhumaan oikeasti taloudesta, kun 9-luokkalaiset vasta aloittavat yhteiskuntaopin opiskelun, ainakin omassa vuosiluokassani. Niin se on näkynyt siinä, että ihmisten talousosaaminen on heikkoa, jos sitä ei vapaa-ajalla niin kuin tapahdu seuraamista.